Thank you.
Bienvenidos. Semmoinen meininki, että meillä on aika poikkeuksellinen settikin tässä nyt silleen, että meillä on toi meidän official rumpa nyt on miksaamassa. Täällä istuu tällainen ihan hämmentävän näköinen äijä. Myöskin saunapaarista ja ehdottomasti saunapaarista tunnettu Esa Lilja. Kiitos Esa. Kiitti vaan, että saatiin äijä. Thank you.
kuuloraali. Tulee semmonen biisi kuin Assault and Battery. Yeah.
Yeah.
Kiitos, kiitos paljon. Thank you.
Mennään eteenpäin. Thank you.
pienet tervetuliaiset kaikille tänne Gloriaan, Psychotropic Zoneen. Eli Psychotropic Zone, tuolla just sattumoisin takana näkyy jopa dia, uskomatonta, mutta totta. Yeah. Niin, eli psykedelisen musiikin klubi toiminut vuoden verran ja jatkossa varmaan ehkä alahuoneella tai jossain muualla tai tavastella, en tiedä paikasta vielä, mutta toiminta kyllä riittää. Jatkoa tulee. Jatkoa. Yeah. No niin, mutta seuraavana on täällä kuvassa loistava, erittäin aistikasta ja kaunista musiikkia. Kuusu mun profeetta sydämestä. No, okei. Thank you.
Yes! Let's go! Yeah, let's go! Let's go! Let's go! Woo!
Thank you.
Ehkä eilen tulisin rakastaa toisin, antaa rakkauttansa toisin. Sillä mikä on kauneutemme meissä, onko se valheemme kauneus? Onko se loistetta, vastenyydestä kimeää? Antaa vihanne rakkauden olla niin kunnia.
Thank you.
Aikaa loistavaa nautintoa
tilaa, fiilistä, unelmia, kuvitelmia ja rakkaa, syvennellistä rohkia. Space is flying! Ilmeisesti se kuva näkyy, ainakin ääni kuuluu. Se on hyvä, koska nyt ehditti tuossa välitsekki tsekkaa. Tää saa tsekki tehdä. Okei, nyt on pikku välimies taas siihen seuraavaan. Se vielä on unitasolla seuraavaksi. Se tulee seuraavaan väliin. Mä heitän silleen aika improvisoinut esiin, koska mä tos mä jännitän vähän liikaa, niin mä en ehkä kyllä silleen puolet ne kirjaa käydä kokonaan läpi. Jätä tohon. Thank you.
Thank you.
for letting us come in. We're gonna do one more song. Then you can buy some CDs from us if you want it.